Oi! Onko vielä kolmas? Okei. Okay. Let's see, let's see. Daisy's Dynamite, 5 000 bonari. Hyi vittu, voidaan ottaa jo tähän. No, se on ihan hyvä. Se on resetti kuitenkin ja lähtee yhdellä extra spinnillä ja tossa tulee jo muutama markka, niin ei siitä kyllä paljon tuu. Parikymmentä X. Mut nyt lähdetään kato alusta. Liian iso kerro ja alku ei ole hyvä. Arkkuahan se ei avaa saatana ikinä tommosella monsterikertoimilla. Nyt voitais ottaa siihen vaikka... Arkku ja detonaattori ja avain. Joo. Ei puutukko... No, no, onhan tää nyt ihan D-kenttä. On tääkin ja tääkin. Onhan tää nyt helvet 4 000. Halo? Otetaan, otetaan. Joo. No siitä ei puuttunut. Arkku, detonaattori, avain ja kerrointa ja mitä näitä nyt oli. On kyllä todella mielenkiintoinen. Oi, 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 oi. Se on vaan fakta. Sitten kun toi kerroin painoo sinne yli 100, niin et sä kyllä arkkua siihen enää saa. Ei, se on aika haasteellinen kyllä. Oh. Niin kuin nyt mä veikkaan, että se... Joo. No okei, okay. 3 kiloa lisää. Jees. Anna kerrointa lisää. On joo joo, hyvä hyvä. Oi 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 oi. Nips, naps ja noin. Ja pöks. Ja 10 kiloa. Mä sanoin, että tällä metillä aivan monsteri voi no olla. Niinhän se voi. Ja sitten vielä vikalla töräytetään siihen. Paras arkku ja just noin hyvä. No ihan paskaponari. En pidä minä. Naps!